Elikkä mulle, katon nyt videota tässä, niin mulle on valitettu siitä nyt tämän jonkin ajan, tai nyt niinku, tässä vähän en oo tehnyt, niinku yhden videon tehnyt nyt enkä oo tehnyt enempää, niin mä en oo tehnyt niitä siksi, koska niinku tätä näin mä oon aivan sekona, kello on 23:57 ja joon vähän kokista. Vittu vaahto. Niin, siis päättäkää te minkälaisia videoita mä teen, kun teidän päätettävissä se on oikeastaan. Ja jos siis jos niin ei oikeastaan mitään muuta, että lähettäkää viestiä. Mä oon tässä pikkuhiljaa alkanut tekemään uutta Spugefilm, tätä logoa, niin siitä tulee vissiin vähän niinku Justimus Films, elikkä semmonen niinku S ja sitten F siihen niinku. Tänne mä keksin vielä vaikka semmonen S ja sitten siinä menee niinku noin. Te ette kyllä nähneet, mutta en tiedä, anyway, morso vaan kaikille saatana.